Ei jengi, kuin se elämä? On elämä. Kilppareita. Harmillista. Sauli kysyi just, että tuleekohan siitä popcornia, kun täällä on niin helvetin kuuma. Sauli, harmitti äsken sukeltaa sen takia, että aurinko ei tartu tarpeeksi hyvin. Mitä? Ei tartu. Eikö se pidä aurinkolaseja, kun tulee rajat? Pieni parannusehdotus meillä olisi näille, kun tässä kuitenkin tätä aurinkoa otetaan, että tämä olisi peiliin, niin tarttuisi hitusen. Kun ollaan kerran ulkomaille tultu, niin kyllä tätä aurinkoa otetaan. Vettä tulee, mutta se oli still. Lomalle kun ollaan tultu, niin aurinkoa otetaan vaikka. Vettähän täällä tulee ihan perkeleesti. Vittu. Ei, ihanaa. Kyllä tässä